Tervetuloa. Mä en muista lapsuudesta mitään unelma-ammattia. Ennemminkin niin, että mä oon aina piirtänyt ja maalannut ja mua on viety taiteen äärelle. Ja se on ollut niinku semmoinen polku, mistä ei oikeastaan ole ollut mitään niinku vaihtoehtoisia rinnakkaisreittejä tai haaroja muualle päin. Mulla on taiteen tekemisessä tämmöinen motto, että tee hyvää, älä tee pahaa. Eli se, mitä mä teenkin, niin mä haluan niinku sillä, koska mä oon kuitenkin maailman parantaja luonteeltani, niin mä haluan niinku tuoda ihmisille sillä hyvää eri keinoilla ja tietenkin niinku sanon niitä asioita, mistä mulla on mielipide. Tai sitten vaan tuoda hyvää mieltä ja pysyä itse pois pahan teosta. Mä tykkään tehdä tauluja, mitkä on fyysisiä objekteja tai veistoksia, isoja tai tämmöisiä niin kuin nukke- tai parimetrisiä tyttönukkeveistoksia. Mut sit mä tykkään myös tehdä semmosia, mitkä sitten vaan häipyy. Ne jää vaan kuviin. Tavallaan mä en halua sillä lailla kategorisoida sitä, että mikä oikeastaan on se taideteos. Että se ei aina ole semmonen, mikä jää olemaan. Se voi olla vaan hetkellinenkin. Mun teokset usein esittää tyttöjä, mitä mä itse koen, että se ei ole niin kuin ikään sidoksissa oleva asia, eikä sukupuolenkaan, vaan että nämä tytöt, mun tyttöarmeija, niin on kaikkien puolella. Että mä en halua ajatella sitä feminismiä semmoisena niin kuin poissulkevana asiana, vaan enemmänkin semmoisena niin kuin suvaitsevaisuuden ja kaikenlaisen yhdenvertaisuuden asiana. Nämä tytöt, mitä mä maalaan, niin ne vois olla tämmöisiä hyvyyden esitaistelijoita. Tällä seinällä on semmoisia teoksia, mitä mä en ole suostunut luopumaan niistä. Niissä on joku onnistunut niin hyvin, että mä oon halunnut pitää ne mallina, kun tietenkin joskus on semmoisia päiviä, ettei onnistu. Niin sit pitää nähdä niitä teoksia, missä on onnistunut omasta mielestään. Mulla on niin kuin joku taipumus ollut haluta nähdä niin kuin asiat sillä lailla vaaleanpunaisten lasien läpi. Ja sitten silloin 95, kun oli se ensimmäinen pinkkinäyttely Kinkigalleriassa. Varmaan sitten vasta mä aloin niinku tiedostaa sitä, mitä kaikkia merkityksiä siinä vaaleanpunaisen eri sävyissä on. Ja niinku aloin ymmärtää sitä, että kuinka paljon sillä voi viestiä. Että se voi olla kaikkea niinku ihan hentosesta, puuteriroosasta, semmoisen tosi vahvan neonpinkki, joka on jopa aika anarkistinen väri. Mulle se taiteen tekeminen on semmoista dialogia, että kun siitä joku katsoo, niin silloin se vasta tulee todeksi teos. Ja jokainen näkee eri tavalla ne teokset, mutta että se on niinku vuoropuhelua mun mielestä se taiteen tekeminen.